Kaikki on sanonut, no mitäs tykkäätte tästä talvihatusta? Olisiko kiva vähän eskaripäivä kotiin, tän tyyppinen? Joo, ihana lämmin. Sopii kiipeilyyn, erilaisiin tommosiin leikkipuistoisiin. Ei jää mihinkään kiinni niinkään. Ei, pidetään pipot mieluummin. Oho. No niin, Makia-studio tuli paikalle ja se kyllä huomataan ja kuullaan ja nähdään, niin kuin tässä jo totesin. Nyt on ilmeisesti se aika, että pistetään sitten niinku väriä ja ihania rytmejä ihan joka puolelle kauppakeskusta. Kyllä. Elikkä kuinka moni teistä on nähnyt karnevaalikulkuen aikaisemmin? Samba-karnevaalikulkuen aikaisemmin. Meillä on tänään tämmönen pieni kulkue. Saa tulla tsemppaamaan meitä mukaan. Me ajateltiin, ei me mitään ajatellut, kun me ollaan päätetty jo, että me aloitetaan tästä ja me mennään kuulkaa liukuportaita alas. Et jos haluatte, niin alhaalla meillä on semmonen ihan lyhyt esitys ja sit me sujahdetaan ovesta ulos. Me juostaan kovaa, kun siellä on kylmä, oli luntakin. Ja sitten me tullaan tuolta uudestaan takaisin ja me päädytään tähän, niin me tehdään oikein kulkue. Ja samalla mä haluan tässä vielä mainostaa, että talvikarnevaalit meillä on 14.2. eli ystävänpäivänä ensi vuonna. 2-tuntinen show ja ensimmäinen osa kestää tunnin ja se on sekä akrobatiaa, lattareita ja vähän yllätyksiä. Sitten on väliaika, kahvia ja pullaa tai jotain muuta. Ja sitten meillä on samba-karnevaalit, eli pom-karnaval, niin kuin sanotaan. Me ollaan sampattu aika kauan ja nyt on aika laittaa jalalla koreasti, eikö vaan? Ja näette, että meillähän on monenlaista asua. Saisko ruusut tänne esille? Näillä me ollaan oltu kilpailemassa Helsinki Samba-karnevaalilla näillä asuilla. Sitten meillä on ihanat siivet. Saisko siivet tänne paikalle täältä jo pyörähtämään? Sitten on meidän hapsukkaat, Krisse ja Hanssi, meidän hapsupuvut tässä näin. Ja sitten on tietenkin monenlaista samba-asua. Saavut naiset pyörähtää tässä ympäri. Ja tässä tulee neiti numerolla 1. Sittenhän me laitetaan päälle. Saa kuvata ja jälleen kerran saa täkätä Fysiomakkia Instagramiin. Muuten meidät löytää makkia.fi ja Facebookista Makkia Studio. Nyt pistetään täysillä rallatelle. Ja yleisö pistää kädet vielä kerran yhteen oikein mahtavasti ja pistetään sampat käyntiin. I'm alone.